Tervehdys! Oli kerran synkkä myrskyinen yö, mutta nyt Kempeleessä on kuitenkin hyvä keli ja aurinko paistaa. Ja tämän päivän prokkiksena meillä oli tuo Electric Harley. Se on jo aikaisemmin esitelty ja tosiaan siinä vähän sanomista oli ja nyt korjaillaan niitä vikoja taas lisää. Ja ruvetaanpa kattelemaan mitä touhuja siinä ois. Tosiaan vähän tässä jo aloitellut remonttia ja tämän päivän remontin aiheena on etuiskareiden vaihto. Kuten näette, niin toinen on musta iskari. Niin ja haavakinhan tietenkin tullut. Niin musta tolppa, joka on jäykkä tolppa. Kun siitä on mennyt iskari joskus rikki, niin siihen on laitettu tollanen jäykkä tolppa ja nyt vaihdetaan ne kunnolliseen molemmat. Ja mitään nosturivehkeitä kun ei oo, niin mä käytän tätä meidän kattoparrua ja liinaa tähän hyvänä apuna. Apuvälineitä kannattaa aina käyttää ja olla kekseliäs, mitä käyttää ja miten tehdään. Mutta itse kehut sikseen ja tosiaan etulokasuoja jo irrotettu, tuolla se öllöttää, mistä muuten se haavakin tuli. Edelleen omistaja oli tehnyt jekun tänne, että täällä oli niitin kannat oli jätetty vähän ylös, että tämäkin on halennut ja sulatettu tommoset niitit, niin nuo sitten kivasti raapasi sormenpää auki. Jaha, näköjään tuonnekin joku laahannut joskus, mikähän lie ollut. No, eipä se mitään. Niin, eturengas on otettu irti. Tuossa etuakselis löytyy, tai oikeastaan sehän on vaan pelkkä putki. Seuraavana ruvetaan irrottelemaan jarrusatulaa, tai jarrusatulan telinettä. Ja sitten ruvetaan ottamaan sarvia irti. Tai sarvistakin itse asiassa mä oon jo tuosta kuningaspulti ottanut irti, niin nuo sarvet pitäisi olla irti, että sen kuvan nostaa, mutta en tiedä. Ei ole niin paljon kokemuksia, mutta ruvetaan kattelemaan porukalla, niin saadaan tietää, mitä täällä tapahtuu. No joo, siitä ruvetaan jarrua irrottelemaan ja katsotaanpas. Oho. Se ei kyllä arvallakaan satu ikinä oikein nuo koot. Mutta siitä olipas löysällä. Olisi melkein sormilla saanut auki. Jaha. Täällä on niin sanottuja simmilevyjä välissä. Vaikka prikkojahan nämä taitaa olla. Jes, nepäs ois nyt siinä. Sitten ruvetaan vähän pilassa sarvihommelia. Eihän täällä kun taas näe mitään kun aurinko paistelee. Eli kyllä sitä vissiin vähän jyvälle pääsee. Tosiaan tossa nyt tuo jarrusatula irti. Kuningaspultti näistä irti. Noniin. Sieltähän ne rupes löytymään, niin nämähän on kaikki sormikirjoitessa näköjään. Nämä on huonosti kyllä edellinen omistaja tätä kasailu, mutta no, meitäpä on kasaajia yhtä paljon kuin koko jääkin. Aina ei voi kaikkia miellyttää. Pääsen vähän puolta, niin näkyy muuta kuin minun punainen niska. No joo. Täältä se rupes tolppa tulemaan ja siinäpä nyt olisi tämä etuhaarukka ja seuraavana ruvetaan sitten irrottelemaan tästä muovit pois eestä. Oho, täällähän laakeritkin irrallaan, no pistetäänpä se tuohon noin. Tuosta nuo irti, jonka jälkeen niin tässä nämä ruvetaan aukaisemaan, jolloin sitten nämä putket täältä pamahtapi pihalle. Nythän tässä tietenkin kirosanoille on kohta varmaan käyttöä, koska mä en ole vielä kattonut, onko ne uudet putket samanlaiset kuin nämä vanhat. Ja mikäli vanhat merkit paikkansa pitää, niin eihän ne ikinä ole niin kuin niiden kuuluisi olla. Mutta ei mitään, minä käyn hakemassa lisää työkaluja, niin jatketaan kohta. No joo, nyt on tässä
työvehkeitä vähän haettu. Ja polven allehan tuo narahti tietenkin tuo yksi avain. Sattu polveen, niin mennäs kirosanoja päästä. No. Otetaan kokonaan nuo pultit irti, niin ei ainakaan ahista yhtään. Saadaan tuo rakotusta venymään. Niin kuin kuuluukin. Sitten pitäisi muljattaa tuon toisen tolpan pois. Mutta en tiedä, olisiko tässä kohti hyvä hakea uusi tolppa ja vähän ruveta vertaamaan niitä. Tai onko se edes mahdollista saada niitä paikalle? No ei. Eihän nämä tällä. No niin. Oho. Sepäs on oiva juttu Ei mitään, minä lähden hakemaan lisää työkaluja. Tarvitaan järeimmät vehkeet. Niin. Palaamme kohta taas asiaan. Ei vaan palatakaan, vaan nyt. No joo, nyt on työkaluja haettu ja katsotaan mitä näiden kanssa tapahtuu. No niin, sieltähän se hyppäsi alas. Mutta ai niin se, olisiko se pitänyt se uusi putki ensin katsoa, että käykö se sinne päinkään, mutta minäpä käyn sen äkkiä hakemassa tässä, niin ei me kulkaa kuin muutama hetki. No jeps. Nyt ne on haettu noi uudet putket ja eikä tässä minun mielestä ole muuta kuin löysätä tästä vaan noita vehkehiä. Nyt se käsittääkseni ainakin aika lähellä niin kuin se kuuluukin olla. Laitetaan vähän bultteroista kiinni. Sitä kyllä näyttää vähän, että nämä olisi vähän lyhyemmät kuin nuo vanhat, mutta en tiedä. Hyvinhän se on kyllä mahdollista. Laitetaanpa ensin nuo ruuelit tosta vähän heppiin. Noin. Oho, ja sitten ei muuta kuin puristellaan kiinni. No niin. Sehän oi. Tahtoo näissä remonteissa tulla enempi vahinkoa mitä hyötyä. Mutta korjataan sitten vahingot. Niinhän se menne. Ainakin tässä minun korjaamalla. Hyvin monesti. Varsinkin tämmönen laite, mitä en ole ikinä korjannut, niin, tai oikeastaan muuta tehnyt kuin ajanut, niin tämä on vähän, ei tiedä yhtään mitä pitää tehdä ja miten tehdä, niin tämä on vähän tämmöstä. Mutta joka vehkeessä näissä on perusasiat suurin piirtein samat, että teetpä niin tai näin, niin peevelis. Niin. Jokainenhan suurin piirtein samalla lailla kasattu. Siinä vaan toinen tolppa irti. Vanhat tolpat tuntuu jotenkin vähän rimpulilta näihin uusiin verrattuna. Joo. Vähän on rimpuliolosta. Ja ei muuta kuin vasara pois välistä ja että pultteja taas vähän kiinni. Tämähän valmis tupikässi. Tämähän olikin helppo korjata, jos tämä näin meni. Ja tosiaan tässä tiimellyksessä hoksasta eihän me vieläkään olla katsottu, että nämä on samanlaisia nämä putket. Katsotaan kohta. Ihan kohta. Laitetaan vähän. Ei enemmän.
Ei näitä osaa käyttää työvehkeitä. Eikä piäkkään osata, tai ylpistä. Näin ja... Mullahan olisi tietenkin ollut tuolla ihan momenttiavain ja systeemit, mutta niin kun ne aina niin on ihania ostaa, niin siltihän ne tahtoo aina olla noissa avaamattomissa paketeissa vielä loppuun. Mutta suosittelen aina tietenkin momenttiavainten ja muiden käyttämistä. Momenttiavainten ja muiden käyttämistä ei ne ole huoneen keksintöjä ollenkaan. Nyt laitetaan täältä tämä laakeripesä tänne takaisin. Tai laakerin tämä kehä. Pyyhittää vaseliinit sormista. Tuossa näkyy ihan kivasti vielä rasvaa olevankin. Niin. Tuskin siihen tarvii lisäillä yhtä. Ja laitetaanpa muovit paikalleen. Tämä on tympeä kanssa, kun joku reijittänyt nämä muovit. Mä ajattelin, että mä käännän toisinpäin, mutta eihän tämä toisinpäin tänne käy mitenkään. No, näillähän se on mentävä mitä on annettu. Eihän tässä nyt muuta vaan voi. Tosiaan, ja ruvetaanpa laittamaan etuhaarukka paikalleen tässä. No niin, se saa paksu poika itsensä kammettua tuolta maasta ylös, niin ruvetaanpa laittelemaan paikalle. Tästä tuli kyllä paljon raskaampi tästä etupäästä mitä tämä oli, mutta sehän tarkoittaa monesti sitä, että se voisi olla sitten tukevakin. Tosiaan laittaa se sinne kunnolla kiinni. Tuosta pyritään nuo laakeripesät laittamaan tonne suoraan ja tämä, mikähän tämä ruuvin nimi tai pultin nimi nyt, tai mutterin nimi nyt oikein on, mutta olkoonpa mikä tahansa. Niin tämä, no niin. Nyt kun tämä lähti tästä oikealle kierteelle ja tarkistettu, että laakerit on tuossa kunnolla, niin ei muuta kuin kirrataan pois. Ja me voitais pistää tämä vähän tiukemmalle mitä se edellinen oli pistänyt, eli tiukempi kuin sormikirjeys. Pelottavan hyvin mennyt nyt nämä projektit, että kai tässä nyt jotakin tapahtuu lähiaikoina. Johan täällä meidän mopetit kaatuu. Minäpäs kipasen hakemaan tuohon oikein avaimen, tuon tommonen hahlo mutteri niinku polkupyörissä, niin mulla saattaisi olla siihen ehkä oikeanlainen kiristystyökalu, mutta pääskään tsekkaamassa. Niin, palaan kohta asiaan. Katoppa kun on niin rasvaset sormet, että kosketus näet. No niin, avain on haettu. Tällainen, joku autonrakentaja voi tunnistaa tällaisen avaimen. Tää on muistaakseni Jomi-alusta sarjasta. Voin olla väärässä, kertokaa jos haluatte. Mutta kokeillaan saadaanko me tällaista kirrattua ja otetaan se kiristyy. Kuten videon alussa sanoinkin, että kekseliäs täytyy olla ja käyttää hyväksi aina kaikkea työkaluja mitä vaan on. Noniin, se on kiristetty. Sitten on sarvien vuoro. Eli asennetaan sarvet takaisin. No nythän se. No niin. Älähän mitään, sehän sujahti sinne. Tuosta tuo ohjauksen pääpultti kiinni. Sitten annetaanpa sille vähän tuosta rakkautta ja lovea, että saatais se tiukkaankin sinne. Ja
No. Ja sitten kun menee kierteet, niin puolikerrosta taaksepäin vanha viisaus. Noniin, se alkaisi olla yläpää osat kasassa. Miksihän tuolla on valtava raku? No, onpahan miksi on. No niin, nythän tämä rupesi menemään. Ei. No niin, nyt taas homma toimii. Tämä on ihan paras tämä minun tuo nostoratkaisu. Mutta odotaanpa nyt tsiikaille tää jännittävin paikka, mitä mä olen tässä epäillyt, että tässä se heitto tulee jos jossakin. Joo. Näinhän se oli. Niin. Täällähän heittää nämä jarrusatulan kiinnityspultin paikat. No niin. Ja vielä aika paljonkin, että Miten tässä nyt toimitaan? Miten tässä nyt toimitaan? Tosiaan, napataan kameran tosta alas, niin näkee vähän muuta kuin taivasta minun rummaa naama. Tosiaan, tämän verran tässä nyt olisi heittoa näissä reissä. Eli tuossa on tuo, niin se pitäisi tulla ja tuolla on, missä se nyt on. Täytyy varmaan ruveta rakentelemaan tähän jonkunlainen palikka. Mutta varmaan ensin täytyy laittaa tuo vanne paikalleen ja saadaan tuo jarru oikealle etäisyydelle tosta palikasta. Mutta ei mitään. Tää ruveta ihmettelemään ja zoomailemaan, niin kyllä me vielä palataan asiaan tämän asian tiimolta. Vielä ei vituta, vielä ei tullut kirosanoja. Okei, verta on, mutta se on tätä. Mutta ei mitään. Palataan asiaan, kun on jonkunlaisen nippelin siihen rakentanut. Jos mä osaan, eihän minä mitään osaa tehdä, mutta kokeilla. Niin palataan kohta juttuun. No niin, pitkän harkinnan tuloksi nää monta alumiinilastua vähempänä, niin se jarru olisi nyt paikallaan. Niin tästä jouduin poraamaan uudet reijät tohon ja katkaisemaan ylimääräiset pois, mitkä otti tuohon jarrusatulaan kiinni. No, ne kun sai tehtyä, niin sittenhän alkoi tällainen pienimuotoinen pulma. Elikkäs tuosta välistä voisi nippanappa näkyä, että tuolla on jarrulevyn kiinnitysmutteri ja jarrusatulan kiinnikerauta. Niin, ne otti toisiinsa kiinni. Ja mun piti sitten rälläköidä kiinnitysrautaa vähän tohon muotoon, että ne pultit sopii tosta menemään. Ja sanotaan näin, että millikin riittää, kunhan se on pankkitilillä ja tuossa jarrun välissä. Niin tämä nyt alkaisi olla sitä myöten selvä. Etulokari vielä laittaa paikalleen, mutta sitä ennen kylläkään ottamassa testiajot, että näinköhän tämä toimii. Että kyllä tuo rengas nyt ainakin tuossa pyörii, eikä kahnuta ollenkaan. Se on hyvä merkki. Oho. Ja pyhää kamppeta nyt öljyssä. Ja. Sitä myötä, että en mä tiedä. Toistaiseksi näyttää, että remontti on onnistunut ja nyt ei muuta kuin tiukka testiajo. Ja kyllä mä uskon, että siitä se valmistuu. Ei paha jobi enää, että tuo lokarin mä jätän huomiselle sen kiinnitykset. Nyt ei jaksa enää. Niin, kiitos kun taas katsoit videon ja peukuta ja tykkää ja tee mitä kuuluukin. Minäpä en niistä mitään tiedä, pääsi, että te tiedätte. Niin, ei muuta kuin kiitos ja näkemiin ja anteeksi taas. Moi moi!